meidän työntekijät, lääkärit, hoitajat, muut ammattilaiset on ollut hyvin tärkeässä roolissa siinä, että kun ollaan lähdetty tätä alustaa kehittämään. Eli että he on halunnut, että he pystyvät laadukkaasti tuottamaan niitä palvelua samanaikaisesti niin, että he pystyisivät keskittymään potilaaseen ja asiakkaaseen. Päijät-Hämeessä me on kokeiltu sitä, että Digikanavaa hoitaa ihmiset, jotka toimii siellä sote-keskuksessa Digikanava muiden asioiden ohessa. Se ei toiminut meillä. Me on päädytty siihen, että me ostetaan palveluna digiklinikka, jolla me pystytään takaamaan se tehokas palvelu, 24/7 saatavuus, nopea palvelu asukkaille. Ja näin järjestäjän näkökulmasta se on myös kustannustehokas. Kun katsotaan asiaa asukkaan näkökulmasta, niin ei ole mitään syytä erottaa se teknologiaa siitä palvelusta, vaan ne täytyy olla yhdessä ja samassa paketissa.